koulusta. 5 yli tai 10 yli tai sama. Ja tässä on Sanni. Moi. Malte Poni on paras. Meidän luokkalaisillekin meni tosta. Mulla on täällä 5 euroa. 5 euroa. 5 euroa. Tää. Ai niin, hei, seuratkaa mua Instagramissa. Mä oon Sannipula, Zetalla. Ei S:llä, Zetalla. Mä voin laittaa sen sitten sinne DC tai mikä liian onkaan. No joku DC tai joku... Ihan. Taustakertomusta joku semmonen. Taustakertomuksia. Joo. Ajan sun päälläs. Eli hieno Lahden kaupunki. Hieno. Lahti on paras. Lahti on paras. Pelsu on paras. Ja... Jätski on paras. Joo. Jätski on ihan paras. Ja Pelsun tyttöjunnut on paras. Ja showtanssi on paras. Ja Tonttilasali on paras. Ja en mä tiedä. Elämä on paska. Joo. Ja My Little Pony on kans paras. Joo. Okei, nyt voidaan ehkä Lopettaa toi paras jutska. Siis jos joku ei tiedä, niin mä alan harrastaa ehkä, niin tuolla Pelsun junnutytöissä. Ja sitten mä pääsen eri kaupunkeihin, esimerkiksi Keravalle, ja sitten mä voin niinku päästä mun serkkoa vastaan. Pelaa jääkiekkoa, aha. Eiköhän tää ollut tässä. Ainakin sun osalta. Sanon hyvä. Ja... Tää on tässä. Moi!